selvitty perille. Oli kyllä aika mutkikas ja rankka matka, mutta vähän välipalautukkaa sen äsken. Mutta niin, selitän ehkä matkasta vielä myöhemmin. Ajattelin nyt, että mä kävisin kaupassa. Tarvii ostaa shampoota tai hoitoainetta ja tämmösiä pesuvälineitä, koska haluan suihkuun isosti. Ja sitten kans jotain ruokaa. Ja sitten tietty puran mun tavarat. Katsotaan jaksanko vielä tai enää tänään selittää ollenkaan tosta matkasta, mutta ei niin ja nopea house-tour, tai siis huone. Siinä on ovi, mistä tullaan. Siinä on heti ikkunat ja vaatekaappi. Sitten on TV. Tässä pöytä. Sitten on tuommoinen nojatuoli ja hylly, sänky, yöpöytä. Sitten täällä on vessa, suihku ja levuari. Tää oli kyllä isompi mitä mä ajattelin. Yllätyin positiivisesti. Tässä on vielä näkymät. Ostin vähän perusjuttuja. Ostin ruokaa ja sitten vessapaperia, pyykinpesuaineet, shampoot, hoitoaineet, käsisaippua, suihkuita. Nyt mä ajattelin purkaa nää. Tässä on nopea ost-est. Löysin normaalin, mistä olin tosi iloinen. Cheverei. Katterei. Hiuslakkaa. Sitten tämmönen kuorinta. Tuoksu sika hyvältä. Ja sitten viimeisenä meikkivoide. Mä otin nyt tän testiin, kun mä oon nähnyt TikTokista tätä. Toivotaan, että se on hyvä. Siinä taisi olla kaikki.
sitä samalla. Mut joo, nyt on perjantai. Ja mulla on koulua. Mä koitin kattoo kartasta, että missä se koulu on. Mut sit se näytti niinku 2 kampusta. Ja sitten siinä mun se missä mä näen sen luennosijainnin, niin siinä ei lue, että kumpi kampus. Niin mun pitää vaan heittää noppaa ja mennä jompaan kumpaan ja toivoa, että se on se oikea. Koska mulla ei ole sitä aikaa enää todennäköisesti mennä sinne toiseen. Jos toi musiikki ei nyt kauheasti kuulu taustalta. Niin, mitäs tänne kuuluu? Tänään on 26. päivä tammikuuta, perjantai. Niin tänään saattaa olla aikaisemmin, siis aamulla olin koulussa. Se oli joku cross-cultural management or communication kurssi. Mä tykkään siitä tosi paljon. Sitten mä kävin vaan kaupassa ja tulin kotiin. Pesin mun meikit, koska mun iho oli jotenkin kuiva. Mä halusin kuoria sen, niin mä meikkaan nyt uudestaan. Täällä on mennyt kyllä tosi hyvin. Matka tänne toki oli oma taistelunsa, koska mä missasin mun ensimmäisen junan, kun mä en löytänyt sitä. Ja sit mä jouduin odottaa 2 tuntia seuraavaa junaa ja maksaa 50 siitä. Joo, sit mä myös missasin melkein mun toisen junan, kun mun piti vaihtaa junaa. Sitten onneksi ehdin juoksemaan siihen. Mut sit mä vahingossa menin mun pysäkin ohi ja sit mä joudun kävelemään pidemmän matkan tänne kämpälle mun kaikkien tavaroiden kanssa. Mutta se matka on onneksi nyt takanapäin, niin mä oon ollut täällä nyt yli 2 viikkoa. Onks mä muka niin kauan? Joo, yli 2 viikkoa. Oh my god, ei tunnu yhtään siltä. Mut joo, koulu on alkanut ja kaikkea. En tiedä mitä muuta. Täällä on ollut hyvin vaihtelevat säät. Aluksi oli aika kylmää. Tai ei niin kylmää, mutta niinku oli pakkasella. Hetki oli luntakin. Mut nyt on taas aika lämmin. Tuolla oli 10 astetta ja nyt paistaa aurinkokin. Niin nää on aika kivat kelit. Niin kuin mä sanoin, mä tykkään siitä kurssista, millä mä oon tänään ollut. Mut sit toinen kurssi, se ei ole niin kiva, koska se opettaja ei puhu niin hyvin enkkuu ja se välillä puhuu ranskaa, niin se on vähän ikävä. Kyllä tosiaan ihan hirveästi osaa vielä, vaikka kovasti nyt yritän opiskellakin. Se on kumminkin enkunkielinen kurssi, niin olisi kiva, jos se puhuisi enkkuu koko ajan. Aika huonosti asiakaspalvelijat osaa enkkuu. Ainakin tulee harjoiteltua sit ranskaa. Olen tässä myös todennut, että mä oon erittäin huono lausumaan mitään ranskaksi. Mut ehkä pääasia, että mä nyt ensin yritän edes puhua jotain. Se lausuminen tulee sitten joskus. Muutamissa tapahtumissakin ollaan jo käyty. Ollut kyllä hauskaa. En tiedä, tosi hyvä fiilis. Pitäisi ehkä yrittää kuvaa enemmän. Joo, mä nyt jatkan meikkaamista ja ehkä palaan asiaan.
Mä oon lähes kauppaan, mutta testataan nopea uusi uutarjouskynä. Tää on Sephorasta. Mutta... Ottakas. Okei, tässä on täydellinen. Mä ajattelin tämmöstä nudea. Mut joo, nyt lähdetään kauppaan. Toivon, että tässä kuuluu nyt jotain. Mutta tänään on lauantai 24. päivä helmikuuta. Meillä alkoi talviloma. Spring break. En tiedä mikä se niinku oikein on täällä. Mutta me ollaan tänään lähdössä laskettelureissulle 9 päiväksi Andorraa. Ja nyt me menen kauppaan ostamaan brunssiaineksia. Pidetään pieni brunssi tyttöjen kanssa, kun me ei sitten kaikki nähdä tämän loman aikana. Niin kiva vielä nähdä ennen kuin me lähdetään. Mä oon ihan hengästynyt. Mut joo. Mennään ensin kauppaan. Mä oon vähän myöhässä yllättäen. Tulin nyt kaupasta. Kaikki ainekset on ostettu. Mä olin tosi ylpeä, kun mä kävin ostaa leipomosta koisantteja ja mä tilasin ne ranskaksi. Hyvä mä.